Mikähän merkitys tällä laitteella on television katselijoiden kannalta katsottuna? Minä luulen, että vastaavaisuus tässäkin ääniradioon on kovin selvä. Aivan kuten ääniradiossa, televisiossakin tarvitaan talletusmahdollisuutta sen vuoksi, että voidaan tehdä ohjelmia silloin, kun tekijät ovat vapaana ja saatavissa, ja ne voidaan tarjota katselijalle silloin, kun hänellä on taas aikaa tähän katseluun. Ja tämän lisäksi, kuten ääniradiossakin, mahdollisuus leikata ohjelmia kokoon pienistä pätkistä tekee televisiolle tietysti työskentelykentän entistä paljon suuremmaksi. No montako kertaa tätä nauhaa voidaan sitten käyttää tulevaisuudessa? Meillähän ei vielä ole kokemuksia. Laitteethan olemme saaneet vasta runsaan viikko sitten. Mutta tietojen mukaan yhtä nauhaa voidaan toistaa noin 100 kertaa, joko siis siten, että yksi ja sama ohjelma toistetaan nämä 100 kertaa, taikka siten, että muutaman toiston jälkeen otetaan samalle nauhalle uusi ohjelma. Tämä jälkimmäinen tapa on tietysti todennäköisempi. No onko tällaisia laitteita ollut käytössä aikaisemmin esimerkiksi muissa Pohjoismaissa? Pohjoismaista ensimmäisenä Tanska hankki kuvan nauhoituslaitteet noin 1,5 vuotta sitten ja vuosi sitten Ruotsi. Ja nyt me olemme siis vuorossa. Norja ei ole vielä saanut omia laitteentansa. Norja on tosin kyllä laitteet tilannut ja saaneet ne vielä tämän vuoden aikana.